Assalamu alaikum. Kohta te kuulette tarinan Saidista, joka käy joen varrella isänsä kanssa. Kun kuuntelet tarinaa, mieti, onko sinulla joskus herännyt samankaltaisia kysymyksiä kuin mitä Saidilla herää tarinassa? Said on hyvin lahjakas poika. Hän pitää koulusta. Hän pelaa myös pelejä ja urheilee. Hän rakastaa tehdä kävelyretkiä isänsä kanssa. Eräänä päivänä he menivät yhdessä joelle. Siellä oli hyvin kaunista. Joki virtasi hiljalleen ja sen törmät olivat vehreät. Sorsat, joutsenet ja muut vesilinnut uiskentelivat vedessä. Linnut sirkuttelivat puissa. Aurinko pilkisti puiden oksien lomasta. Said oli ihastuksissaan. Yhtäkkiä hän kysyi isältä. Isä kulta, kuka on tehnyt kaikki nämä ihmeelliset asiat? Isä vastasi, Allah on luonut ne. Voimmeko me nähdä Allahia? Ei poikamini, me emme voi nähdä häntä. Mistä me sitten tiedämme, että hän on olemassa ja että hän on luonut kaiken? Silloin hänen isänsä osoitti puiden takana olevaa rakennusta ja sanoi, katsohan tuota rakennusta. Tiedätkö, kuka on rakentanut sen? Varmasti rakennusmies on rakentanut sen, vastasi Said. Silloin isä hymyili ja sanoi, rakas poika, kun näemme tuon rakennuksen, arvaamme, että rakennusmiehet ovat rakentaneet sen, vaikka emme näekään heitä. Samoin, kun näemme jalanjälkiä hiekassa, tiedämme, että joku on kävellyt siitä. Ajattelehan nyt maailmankaikkeutta. Se on hyvin suuri, ja myös sillä täytyy olla luojansa, vaikka me emme häntä näekään. Tämä mahtava luoja on Allah. Tämä maailma ja kaikki sen luodut ovat todistus hänen olemassaolostaan. Said ymmärsi ja kiitti isänsä selityksestä. Kun näemme rakennuksen, tiedämme, että sen on rakentanut joku. Kuten Saidkin sai tietää tässä tarinassa, mekin opimme, että Allah on luonut kaiken maailmankaikkeudessa. Hän on luonut ihmiset, eläimet, luonnon, avaruuden ja kaiken muun. Osaatko sinä keksiä asioita, joita Jumala on luonut? Voit nyt ottaa paperia ja värityskynät ja piirtää 5 asiaa, joita mielestäsi Jumala on luonut. Kiitos, että kuuntelit. Salamu alaikum.